Jatketaan taas Minecraftin parissa. Tätä pelataan. Tuolla on spider-jokkeen vissiin takapihalla. Täällä alapihalla. Ei mä tappo sen, se on niin harvinainen. Eihän siellä ole mitään spider. Ei joku, sillä oli spider vaan ton spiderin takana. Tarkistaa vaikka videot, se näytti ihan spider-jokkeelta. Niin, ne näyttää aina. Niin se olisi niin takana justi. Mutta mulla on chesti täällä. Mä ajattelin, että mä varmaan aina... En stacki ironia. Mulla. Ja vienaan mä pistän chestin, kun tää chesti suostuis aukeamaan. Niin, stacki ironia. Sori. En ihan onks sitäkään tiedä, mihin mä oon sen käyttänyt. Tai mihin se on mennyt. Ihan oikeesti en tiedä. Niin, niin. No mäpäs olla käyttää sitä vähän. Koska. Se on vähän kuulunut. Pitää tarkistaa videosta vielä, mitä sillä on käynyt. Onks mä syönyt? Onks mä syönyt se vai? Ei jaksa ajatella yleensä. Me ei meinaa jaksa ajatella. Voi vittu. Nukutaanko yön yli, niin sitten tämä... Ai niin, joo. Nukutaan yön yli. Hei. Mä en pitää. Nukkumaan! Yeah. Mikäpä se nukumatti on? Joo. Joo. Okei. Ei tullu random. No, nukkumaan nyt, noniin. Nyt löytyy herrasta, että käyttää sillä Ironillekin. Joo. Ei. Tarvii nyt vähän jumalattua puutavaraa, kun näytä taloa paremmaksi. Puuta. Mä en keksy hyvää idea. Minkä? Kaaria tosta tää sitten nopeeta. Kaadetaan seinä, hyvä. Se on skreat. Tääkin seinä pitää kaataa, tää tulee yksi toinen juttu. Joo. Tää voitais tehdä niinku tähän sellanen osa, johon niinku tulee erikseen vielä huone. Ja... täällä on tällainen yksi huone, vaan että on... Ja tehdään tästä vaan tänne iso halli. Joo. Enkä tänne ei ihan sitä voi sanoa. Ihan hyvin voit sanoa. Ei se hyvä paikka sanot. Hallit. Tästä pääsee ylös ja alas tässä kohtaa. Perhana, mitä sä syöt sitä? Mun pitää korjata venakasta. Jäljirittävä, tää ei toimi tälleen. Kopu, kadotkaa. Pohditaan tänne, että... What? Mitä sä en pitää oikein säädä? What? Katsotaanko, täältä mennään sitten alas. Mistä? Täältä. Ai sinne tulee erikseen sellainen kuin alareitti. No okei, mä siirrän sitten tähän kohtaan sitten. Kuka mua lyö? Ai mulle... Haluan, että joku lyö mua, mutta se on hyvä. Voin nälkään täällä. Leipää äkkiä naamariin. Okei, nyt ei lakaa yhtään. On nyt sanottu hienolta. Sä raiskasit sen. Ei se noin pitänyt tulla. Nyt tule. Ei tule. Missä musta on kiinni? No, mä kerran vähän puutelun tekee sitä kirjastoa tänne. Joo. Suunniteltu ikään, minkä näköinen se tulee. Mitä? Suunniteltu jo eilen, minkä näköinen se tulee. Tehän sit saa mä teet siis... Kirjasto voisi olla niinku... joku vähän... Tee ihan minkälainen kuin haluaa, en tiedä. Mut se Nether-portaalihuone pitäisi olla sellainen niinku hurja. Semmonen. En nyt oikein tiedä hurjista mitään. Sitten Nether-portaalihuoneen pitää olla, voisi olla sellainen linnan torni. Vähän niinku pankityrmä tyylinen ehkä. En tiedä, vähän tuli sellainen heittoa. Eikö mä sitä suunnitellut eläin? Suunniteltiin. Tehdään se semmonen, että se olisi niinku kirjasto olisi siinä alla, missä olisi kaikki ensamentpöyvät ja tällaiset.
Hei, sulla tais vähän tuota kipeä. En mä jaksa. Nyt teet hei. Joo joo. Mistä kiveä grillautumaan ottanuks meillä? On täällä pari stäkkiä, mistä pari stäkkiä niin. Stäkki. Ai täällä on grilla, joku on ovella paistanut täällä. Mitä? Se on. Mietin vaan. Tämä muisti, ettei se palakka. Ovi, niin. Tuskin nyt ovi palaa. Kyltit palaa. Niin kyltit palaa. Pitäis palaa. Kyltit palaa, se on huomattu. Tuo blokitsestis on pari tällaista hommeli grillautus jo. Tai siis grillautunutta blokkeja tuolla. Joo. Blokit on huomattu. Mä ajattelin, että voi tehdä erillinen sellainen nukkuva koppi, missä nukutaan. Tähän tulee sitten tämmönen, toi tolppa siirtyy perusteellisen pahasta pois. Mutta milloin mä ajattelinkaan sitten? Olisiko sellainen... Peräs. No, en mä keksi. Peräs pääs katkaa. En mä pääs keksi videota, mun pitää vaan katsoa tässä yksi juttu. Joku hidastaa nyt, että vaihtaa vähän tämmöntä. Ehkä se on toi Vegas, mutta se nyt saa olla päällä. Joo, se Vegas nyt hidastaa vähän sen, mutta se nyt tästä ihan hyvin vielä hyvissä rajoissa näppeissä liikkuu tätä siedettävää. Tää nyt muutamia ihan esse. Lapio. Kaikki, mitä meillä on vielä kuumiakka? Tää on sit ihan alusta, kun mä aloitin tää kenttä. Niin on siitä asti. Niitä kannattaa vielä katsoa. Toi kolme nuppia, se oli mitään. Niin se oli kolme nuppia tän yli. What? Tähän voisi raaka. Tää on kai paukutallisnäkkiä. Tuosta on tulevan talon kulman pieltä. Tästä talosta tulee vähän tällainen modernin muotoinen, tai tällainen erikoisen muotoinen ehkä. Siitä ei kyllä näyttää niin siis. Mä nyt saa vähän lakittaa. Vittu. Mikä nyt? Mikä tippu? Lapio hajos. Mun heittää, että alhaalta ei enää pääsekään. Pitää kiertää etuoven kautta. Patutuksen määrä on sanonut kuvailematon. Vitutuksen vaan. Kyllä. Patutuksen. Mitä sä luulit? En mä nyt kiroilis. Voi apua. Ambitter, mä näen, että se on talon sisällä. Mutta mitä mä menin hakemaan? Ai niin, raakapuuta. Miks meillä ei oo raakapuuta? Mitä me paukuttaa metsä kumoon? Mennään sä sais, kun sä pötin raakapuuta. Aavohakkuu käyntiin! Aavohakkuu mode aktivoidu! Joo, menee aika lujaa. Tarvinnut vaikka 8, mutta jos mä hakkaan, niin on vois joskus ehkä istuttaa tätä mettää takas tätä sitä mukaan, koska mitään kohta meillä ei oo mitään mitä. Joskus. Tässä on tossa säpineillä, jos mä en josta vähän ylimääräisiä. Kiva, tää on iso, kun en jaksa hakata. No, nyt oli hyvä idea. Mikä se on? No, hyvä idea. Mä mietin, että se meidän metsä meni silloin, kun me aloitettiin tää, niin se yltyi tuohon meidän talolle asti. Metsä yltyi tuohon meidän talolle asti sit lähtien, silloin kun me aloitettiin.
Niin, yltyki. Tää vähän nopeuttais. Mitä hän tapahtui? Niin, me ei ainakaan alettu hakkaamaan tätä mitään kuvaa. Kyllä, että muuten tehdään puufarmi, sillä saisi vähän helpommista puuta. Se on hallittu puufarmi. Kasvaa paljon, tulee paljon nopeammista puuta takaisin. Mui lammas tuli siihen. Päivä päriseekö lammas? Freimit, puufreimit, puut on alhaalla vähän freimit. Mä nyt taas pohjois. 38 oakkia. Mä vähän tuli ehkä liian korkea. Au! Ouch. Tuo tuntuu napan itteeni vielä tätä menoa. Tuli nyt varmasti ainakin tarpeeksi korkea. Kamikatse! Pento kuoli. En kuollutkaan. Wow. On ihan ihmeellistä. No, pakko laskea nyt kattoo yhden lupilta, että ei tule yhtään mitään. Lattia pitää laskea. Ja koko alakertaa pitää laskea. Nurkia. Tästä työstä tulee kivusti dirttiä. Mitä? Kivusti dirttiä tulee meillä. Hyvä. Tämä ei meillä ikinä ollutkaan tarpeeksi. Mä en nyt sanoa. Vaistiko ole hyvin pulaa, jos tarpeeksi. Paljon tekee jotain kivaa. Mikä on semmoista kaikkein hyödyttömin blokki koko pelissä? Mikä on semmoista kaikkein hyödyttömin blokki tässä koko pelissä? Mä en oikein tiiä. Blokki on blokki. No ei. Koplestone. No ei. Todellakaan. Tai mikä on pelin hyödyllisin blokki? Kaikki. No, katsotaan silleen. Ei oo reivun täältä alhaalta ei pääse ylös, mutta kun pääsee meidän tänne alas, niin pääsee edes ylös. Vau, wow, mulla on hieno farmi, tuon söpöpit creeperi tuolla. Söpöpit, no... Tässä on ovi on ilkeä, ettei päästä mua sisään. Silloin ottaa mua vastaan. Tekee tovi isoakin teet ihmisiäkin. Ihmisten kiusaksi tekee huonoja lupia, kun ei päästä toisia ihmisiä sisälle. Voi hakee. Vähän kuoleekin. Tää on niin järsyttävä tää penker, että se ei pääse kunnolla ylös. Mä pyörän toinen, kaupunan tääkin tästä pois. Saa jäädä tällaiseksi. Ei kerrota ajan pitterille, mitä me tehdään. Ihan hyvä tän tyyli. Voi olla hyvä tuloskin, että et tiedä. Sitten mä oon kuusessa täällä voi kuopassa. Tuo spider ryttää hyvää, mutta se on ilkeä. Saa herkullisen spider-rain. Joo, suossa. No perkele. Ihan oikeesta sun ovenkaan. Noniin. Tätä osuu siihen. Tätä osuu siihen. En osaa. Ilkei tovii teet ihmisten kiusaksi. Haluatko sä trompit tulee meidän talon sisään? Joo, olen trompit vierailulle, et mä en pääse ollenkaan vierailulle. Joo. Tää voi ottaa creeperikin. Jei, sepä pikku creeperi.
että oli tää huonosti arvostettu se Creeperi, niitä luulaa aina muillakin asiaa. Siellä ja siellä en oikein tiiä. Täällä mulla on vakiusaajat. Milläkin on sielu. Okei, ehkä nyt menee aika yli. Tääväs tässä pyö syvä olla. Syvä kellari täällä vie. Kirjastolla. Minkä sä muuten teet sitä? Ehkä pui sieltä tuli ihan tohon viereen tällä niin keletonin nuoli. Miten sä muuten teet sitä kirjastoa? Janne, kello loppuu ruoka. Okei. Ja sen kirjastokellon yläpuolella tulee sitten toi Nether, tai niinku sanoi torneen. Joo, se olisi ihan hieno idea. Sinne ylös. Se on... Se tavallaan, että mä tarvitsen sitä kiveä taas. Nyt kive on palamassa tuolla furnassa aika hitokseen. Voi perana, mä laitan kaikki nää blokit väärään korkeuteen. Mä tipun vielä alas, enkä kun menettä yhtään helttiä. Kaikki blokit vaan väärään korkeuteen. Hyvä, juuri näin. Tää lammassa onko spinna täällä? Joo, spinni, right. Ei tullut taskaan randomi. Joo. Just muistin, että meillä oli OP:t. No hyvä, että... Tyhmäksi olisi kive 10 000 diamond. Jah, kyllä se on asiallinen. No, onneksi mä vetäisin videopöö, kun mä muistelin vähän, mitä me oltiin tehty. Kiitä talousisää, kiitä talousisää. Talousisää. What? Mä en kuulu. Mä kuolen. Jaa. Niin. Miksi? Hän pitää tulla sieltä. Pian lakipiikki tuli. Selvisitkö sä? Ei ainakaan vielä tullut ämpitter. Get killed, tai jotain taas ämpitter. Get slain by zombie, mutta kiva. No ongelma oli vaan ruoka. Hyvä, että vain ruoka. Mä teen pari furnaseen lisää taas. Mä oon kohta seinän täydellä furnaseen. No se on mun idea katsoa. No mulki jossa on mun omassa yhdessä mun omassa löydys aika hienosti furnaseen. Niit tarvii paljon, jos vähän kun mainaa pidempään, niin sit tarvii taas sitä mainausreissun jälkeen, kun perheelle perunee paljon niitä furnaseja. Poistin pari ikkunaa. Turhii sellaset. Ne on ne furnasen tiellä. Ylellisyydet. Nyt mä voisin kyllä oikeesti siirtää noin meidän furnasetkin vähän kauemmin. Siirrän nyt tässä mun... Mun tuossa on kellari, missä on kaikki furnasit täällä stommelit. Crafting kellari. Chest, siellä on varastokin, siellä on chest. Sä voisit tehdä sen, kun sulla on niinku siinä aatteko. Stommeli käynnissä. Kiva, kun mä lakisin aluksi väärään korkeuteen sen koko lattia, niin mä joudun purkaa sen kerran ja sitten oikein näitä uudelleen. Voisitko sitä hakkaa mulle, se hakkaas mulle vähän koivua. Jos sulla ei muuta tekemistä.
koivu? Millä alueella täytyisi koivua lisää? Tuolta näkyy 3 puuta. No voi vittu, se meni siihen päälle, että mä saat jotain auki. Perhana missä? Missä mä koivusäppelin? Joku tuolla löytyy jo. Mä en ole kuollut kuvaihan kerran pari kertaa. Mulla on skeleton kuvailla hienot. Mutta mulla on vielä kaikki tallella nää mun hienot kulpahommerit. Ja hakkaa mulle vähän koivuu, mä tarvin. Siinä, shokko. Wow, se kasvut pari hienoa. Au. Kiva. Au. Jäi, nyt se meni. Kiva pikku koivut kasvu siihen eteen. Skaidea vastaan skeletoni. Mä otan tämän muovankin, kun se saattaa kuulua vähän rankillina. Noin. Ihan ongelma hoidettu. Jotenkin nekin vuosi. Rakennan. Mitä sä teet? Taloa. Mitä? Tulla sisäsiipeä tähän taloon. Olis varmaan nähdä meidän se torni. Missä kellari. Se muuten on? Ja se on, mitä mä voin näyttää. Missä se on aika iso. Missä päin se on? Tulee olemaan iso. Missä? Täällä. Oota. En näe sua. Minne? Tänne. On täällä farmilla. Farmilla. Missä oot? No tänne päin. Sun toi kannattaa käynyt ympäri. Tänne. Et vissi yhtään kauemmas enää saanut rakennettua. No, täällä on tyttö tosta aluetta. Ei jumalavis, vissiin on kaukana. Missä? Tuohon on tuo kellari. Ja siihen tuon keskellä tulee torni. Mä en niin kaukana kuitenkaan. Perään niin. Tuon sisällä. Mennään sun. Ja hieno. Ja sitten siihen. Ja tähän ympärille tulee puutarhaa. Tähän voi tehdä sen gravel-polun, mistä pääsee sinne ja tälleen. Mä pitää ehkä kautta, että aiko vuori, vuori vai? Tästä, no, hui, yes. Kukula. Mä en vaan puhu tänne. Koivukkukoppa tarvista. Vittu mun on tehdä pikaksi. Minä muistan ne paukille koivut, kun mä en oo nähnyt niitä enää. Et mistä ne puut? Aika adoneen. Mistä ne puut on? Aika adoneen. Aa, laudit, mä tiiä. Tuo tänne. Mulla. Jäs. Siinä onkin. Täällä minä. Onko se tuonne? Oh. Tarvitsin, voisin ehkä haluta niin mahdollisesti niitä hommeleita. Lautoja. En tiedä, ihan välttämättä. Ehkä niistä voisi olla pientä hyötyä tämän talon edistymiselle. Niistä laudoista. Mitkä? Noin, nyt meillä on kivasti inksakki. Mitäköhän niistä voi tehdä? Ai niin, voi tehdä se kirjoitushomma jutun, että voit kirjoittaa juttuja. Ja sit niistä voi väärtää juttuja vissiin mustaksi. Mä voin ennen käyttää niitä kaikkea. Ei oo tällai mun kaikkien käytetty etsitemi. Tarvitsee mulle tehtävällistä. Niin, tästä välistä. En muista ikin katso. Mulla on chestistä. Ruokaa. Leipää peru. Nähdään perkeleesti leipääkin siellä. Onks sulla yhtä tuota... Mulla on just kaksi muuta tässä.
on täällä ylhäältä ja terassilla. Tai siis tää en uudella tällaisen terassin näköisellä turkossa, koska puuttuu katto. Älä koskettaa mut tekelää. Ja ehkä jätän kysymättä, mikä toi on. Jarno, mikä toi on? Aha. Tää on puhu. Miksi se kasvaa ilmassa? En mä laittaa se kasvaa ilmaa. Se oli viimeinen sapling. Noni, hyvä. Sen sulla koivu. Jei. Ja sun takanakin on. Kulmassa. Missä? Käänny ympäri. Ah. Täällä on blokkeja. Kulma. Pickup ja pickingema. Pickup the pieces. Build a Lego house. The things go right. Mikä pökin tää on? Joku random biisi tää on missä. Ja sä varmaan pystyt tulla hiljaa, kun sä laulat. Mitä mä laulat sillä hiljaa? Ah. Mielessä. Hurja idea. Hurja teekkeri. Tästä jumalattomasti siellä on tällainen katseepankit siellä toi. Koivu tos. Tää onkin niin hieno. Hän on taas paljon meloinen. Minä meloinen. Nää wow. Farmi onnistuu. Joo. Mitä? Se on taas random päivä. Se on aina, että on taas randomi päivä. Onko se olemassa muitakin päiviä kuin randomi päiviä? Noni. En oikein tiedä. Sulla asia. Häh, oh. Onko se heittää mulle vähän lakupalainen, eli mä tarvin täällä heikkuna. Itse on taas creepyfondi. Ha! Ihan muutamat läpi purnattu. Jop. Niin, mä sanon muutama. Eikö siinä ollutkaan muutamaa? Joo, voisi siellä vähän vielä parikaa, liian vähän. Jos sais laitettua, niin voisi olla hyvä. Tää ei hajannu vasta. Perkele se ei hymmetry. Talo. Mä käin symmetrynne. Pitää olla elämällä välttämätön, joku on symmetristä. Mun. Kenen elämällä? Joo. Based rune. Kiva toi chestipatti räjähtäis. Räjäytitkö sä näet chesti? Kiitti vaan. Siis tää pikku chesti, mikä tässä oli, ne otin mun inventoriin tavaraksi. Tässä pääsee terassille. Ei tittisi tehdä vaan pari pöytää ja juhlat käyntiin. Jopa. Mä tarvitsen vähän erilaisessa pöydässä. Tee kyskets. Onks sulla noita... Steirejä? Ei ole. Steirejä. Näitä. Tossa mulla. Ei tähän mun tori enää tehdäkään täältä, että mä kaumat on rei. Täällä on tällainen kiva tilataidetta, jos täällä alakerras tällainen jumalatompi on tätä kiveä tää tilataidetta.
tai niinku täällä alakerrassa, siis että tämän uuden siiven alakerran, tällainen hieno tilapaine, että mä paukutan kun pois täältä. No ei, katos mä uusi pöytiä. Mun sängyn vieressä kaikki ramppaa pihalle. Mitä? Voi voi hurjat. Et ois voinut tehdä pressulipleitistä ja tästä. No. Ei, ne oli rumia, ne on vanhoja. Käytä tuo aikoja sitten. Lenovo-muotoilua. Lenovon kannettua, kun menisin ostaa niin jumalattomia laatikoita. En mä sit osta. Tällainen aina on hyvä. Kelpaa. Älä valita. Valitan kuitenkin. Älä valita enempää. Siksi. Ruma! Siksi. No ei oo. Hyvä. Hyvä se on. World Edit voisi olla nyt aika asiallinen. Tästä on kiva. Mutta ei. Mitkä säännöt? Säännöt kieltää. Missä vain meidän ovat säännöt? Aijaa. Samoin kuin oi, sä oot ollut mukana. Tässä vaiheessa siis. Niin vittu, taas mä unohdin sen pitkin. Mä taas paukuttaa pari tuhatta puuta, kun mä oon tuolta. Ehkä tänne meilähän on. Me uiper! Mä en tippu tänne kuoppaan. Vaarallisia kuoppia tänne keskelle pihaa. Mä voin olla vaarallinen creeper, jos tipu. Reikä täällä. Ilkeästi keskelle pihaa. Sellainen aavikkovilla, kun voisi olla ihan kiva käydä sitä joskus tutkimassa. Tai tiedätkö niitä aavikko... Tai niitä aavikko-dungeoneja. Ei vai dungeoneja, kun ne on jotain niinku... Mitä ne on? Niitä linnoja tai jotain niitä temppeleitä. Eiku temppeli. Kyliä. Temppeli. Ja kylä. Semmonen käy. Ja siinä on kylä. Metsästetään jostain. Sitten mennään syömään sieltä. Mitä sä oikein näpytät siellä? Missä mä oon? Nyt me ollaan tehtävällistä. Mä luotan. Kellarissa. Suu alla. Ootko? No, mä oon sun vieressä. En ikinä. Käänny. Ympäri. No niin, anna. Miks? Älä allekirjoita sitä. Koska silloin se ei enää ole tehtävällistä, se on sopua kirja. Ei mennäs nukkuu. No niin, nyt mä oon valmistin tän tehtävälistan. Nyt tulee aika hurja. Kirjoitin. Anna sitä häntää, mitä sä teit? Kirjoitin. Mä oon nähdä ne. Siinä on kaikkea kivaa. Meinasin tehdä. Voi ettei tehny valmiiksi sitä. Joo.
Ja se on sitten, että se on ollut halvisimpaa. Se on kirja. Niin, se on tehnyt aika kalliin kirja sitten, niin. Sä et tiedä, kun tuskastro jetsin. Näin spuiden jälkeen. Mitä? Mitä? Niin skuide. Ei yhtäänkin. Uskoa. Itse niitä oli hankala löytää. Tää on niin ihana, kun näistä pystyy helpot laittaa näitä blokkeja väärin. Nukkuu sitä. Helppoa. En ikinä. En halua mennä nukkumaan. Nyt nukkuu. Ei nukuta vielä. No niin, hyvä joo. Mun sänku takaa. Laitan uveni kanssa mennä. No niin, nyt nukkuu. Suomen vierissä syntyy jotain yliteltäjiä. Tänne pitää laittaa valoja kynttiläpöydälle. Kynttiläkulmaa. Tää pitää ottaa aidat. Onks se kenties tiputtu mun alas? Kiva. Ei nukku tää. Nukkuu. Haluu kyllä kuumaa maitoa. Ei mitään. Yhden valo. Kiva kokeri. Ei pysty osuuttaa sänkyyn muuten. Miks he lyö siinä koko ajan? No niin, nukkumaan. Hyvä ihminen. No niin. Yritäs nyt. Mikä kestää?